Mä olen lääkäri Marjo Valonen ja mä vedän tämmöistä lääkärikeskusta foorumissa Helsingin keskustassa kuin lääkärikeskus Astris. Ja mä olen päässyt nyt puhumaan mun sydäntä lähellä olevasta aiheesta eli kroonisesta borreliasta ja sen hoidosta. Me hoidetaan yrteillä luonnonmukaisesti ja mä haluan tuoda sen toivon sanoman borreliasta kärsiville ja toisaalta, että myös moni teistä, jotka ei vielä edes arvaa, että teidän vaivojen kärsimyksen takana voisi olla borrelia ja muut infektiot, niin te saisitte myös tästä arvokasta tietoa.